Morjes, morjes! Lepätään taas uutta Let's Playtä tekemässä tällä kertaa hienosta pelistä, jota pelasin vähän nuorempana, pelien nimeltä Run. Ajattelin, että juokseminen on tänään hyvä teema, koska tänään on muutenkin niin perseen hiostava päivä, ihan lämmin ja kaikkea muuta, että sitten tätä mukavaa kuntoiluaan katsoa sitten vähän niin kuin kylmemmissä merkeissä. Mutta joo. Et tosiaan Konkreka tässä tätä pelataan. Mahtava peli tässä on niinku, voi etsiä leveleitä, voi tehdä itse leveleitä, sit voi laittaa loputtoman moodin ja sit game speedin ja kaikki creditit jingin. Score started to choose a custom. Ai täällä on nykään puvutkin. Joo, nyt on helvetti vittu, kun tekis mieli taas kirjautua sisään. Ottakas hetki. No niin, elikkä nyt on kirjauduttukin, voin valita puvun itse. No, otetaan vaikka toi tosta. No, kyllä mä vedän ihan tällaisella alastomalla, kun mä tykkään siitä. No niin, level 1. Joten jos mä nyt muistan, niin spacesista hyppäs ja sit sä pystyt vaihtamaan layerit, joo. Siis tää on ihan vitun paras peli. Mä oon lukenut, että tän saa iPhoneillekin nykyään, mutta iPhone-appille näille kaikille. Mut joo. Et niinku tää on ihan saatana, että tätä pitää ihmisten pelata enemmän, antaa jätkälle, joka on tehnyt tän, niin krediittiä, koska tää on niin vitun paras nettipeli ikinä, joka ei sijoitu niinku silleen online-pelaamiseen, että monta tyyppiä pelaa tätä. Tästä on ilmeisesti Run 2, mut mä en oo sitä vielä pelannut, niin mä ehkä pelailen sitä vähän aikaa ennen kuin mä rupeen tätä niinku, you know, siitä tekemään mitään Let's Playtä, mutta joo. Et siis oikeesti, et jos on vaan mahdollista, vittu käykää testaamassa tätä, niinku ei mitään huonoa sanottavaa Runista, niinku et. Mä varmaan teen tästä monen osan Let's Play, niinku et tää on vittu nyt part 1, sanotaan näin. Tää on vittu part 1, mä pelaan tätä nyt saatanaan kauan sitten ja mä otan teidät mukaan tähän vitun mahtavaan pelimaailmaan mukaan. Ja niinku näette, en minäkään enää osaa tätä, koska kusen jo level 4. Voiko vittu niin käydä teidän lempparipelaajalle, joka on aivan mahtava, eikä koskaan kun sen missään? Kyllä, kyllä voi, koska se on vittu Run! Ei jumalauta, nyt kyllä vedetään toiselle leijerillä, niin eikä tätä, no niin. Hypitään tälleen näin. Ja jos ette oo huomannut, niin mä oon jälleen klaanin perustanut. Ui vittu, pitää testata Right on. Niin, että mitä mä olin sanomassa, niin että uuden klaanin perustan, siitä tulee myös League of Play ja ehkä tulee League of Play, mutta eniten triksottaus klaani, että niin kun mun suurimmat subaat ovat triksottajia, vaikka vittu ei silleen voisi uskoa, koska nykyään mä teen vaan enemmän Let's Playtä, koska mä en ole mikään ultra hyper triksottaja, niin mä enemmän vaan teen Let's Playtä sen takia ja ehkä joskus kommentaruja ja arvosteluitakin ehkä vähän, mutta joo. Elikkä tää on Run. Siis vittu Run. Ei voi niinku mitään nimeä. Ei nimi. Nimikin on niin vitun mahtava. Siis ei voi sanoa mitään vastaa. Run. Vittu Run. Niinku tän voi replykin tän tason, mutta ihan sama. En mä jaksa mikään chatteihin joinata, vaikka tuo lukee tossa oikealla alhaalla. Joinatkaa chatteihin. Katsotaan vähän game. Playeri, tää on playeri 03 tekemä. Ja kaikkea tällaista. No lukekaa vaikka siinä ne kontentit. Eiköhän jatketa pelaamista ihan vaan teidän rakkaiden katsojien vuoksi. Siis tää musiikkikin, ihan sama vaikka yksi vitun tyhjä biisi soi, mutta tää on vittu Run. Tää vitun biisi on legendaarista kuunneltavaa. Sitten on varmaan 3-4 vuotta, kun mä oon vittu tätä viimeksi pelannut. Ja tää silti on niinku saatana the most fun game I've ever played.
tää tekee sen kaiken, tää niinku yksinkertainen idea tehty aivan loistavasti. Ja sitten niinku se, että mä niinku esimerkiksi joku Far Cry 3 tai tällainen niinku, en mä oo silleen niinku oon nyt pystynyt pelaan niinku niitä kauheasti silleen, koska mä en pysty, mulla ei oo sellaista, mulla on joku juttu, että mä en pysty jumittu peleihin kauaksi aikaa niinku johonkin tarinamoodeihin tai tälleen näin. Mut se niinku, että sä pystyt edittää siinä, niin mä pystyisin vittu pelastamaan vaikka monta vuotta saatana eteenpäin vielä sitä edittausmoodia. No ei tarvi tota nyt yrittää päälle. Tää on ihan hieno tää dino-kostuumi. No niin, aletaan vähän haastavampi mennä jo. Mut joo, tota siis, et en mä kyllä uskonut, että mä teille tekisin tästä arvostelua, mutta tota, en mä edes muistanut tästä paljon mitään, mutta kun tätä taas pelaa, niin on silleen, on silleen hyped up feeling. Katsotaan muuten, mitä mute sound? Unmute sound. Ei tässä mun mielestä mitään soundia oo kyllä. Hei, mun piti katsoa nyt sitä level editiä, main menu. Edit level. Niin joo, tää oli tää joo. Options. No ku. Hei, älä nyt vittu. Okei, mä en nyt ymmärrä kyllä tästä mitään, että miten täällä mentiin alaspäin. Ai niin, näin joo. Okei, elikkä mä en nyt oikeesti muista yhtään, miten tätä leveliä tehtiin, mutta joo. Sori vaan siitä, että mä en nyt muista tästä yhtään, niin mä oon itekin vähän tälleen näin niin kuin, what the fuck am I doing, mut koska te ootte tässä messissä, niin tein niinku teidän kaa tätä näin tässä näin. Katto. Tää on vaikka katto nyt ensin. Tää katto on vähän maalaatunen paikka. Joo, että tota, että tosiaankin ensimmäinen peli, missä mä teidän kanssa niin kun testaan tätä edittausmoodia samalla, niin kun, että joo. Ihan jees feelingit silleen, niin kun, että tota, se peli on se, jossa mä tykkään vittu pelaa eniten. Mutta joo, tota, mietin vaan, että pitääköhän mun tehdä silleen, että mä niinku fast forwardaan tästä eteenpäin, joo. Mä laitan teille sitten eteenpäin varmaan sen kohan, jossa tota, mä itse testaan tätä minun tasoani. Tai no itse asiassa en tiedä, kyllä mä nyt tällaisen nopean pienen tason teen teille varmaan. No ei, mut joo tota, ihan sekunnissa mä tein teille tän tason tässä näin samalla. Ja tota, yksinkertaisesti mä vaan sanon sen teille, että tota, että mä vaan tein tän tässä nopeasti, niin palataan sitten kun mä oon tehnyt tän, niin testataan sitten yhdessä tätä kenttää. Moro, niin tota, nytten tämä on jälleen tässä näin, niin eiköhän paineta playtesti. Joten minkälainen tästä tasosta tuli. Sen mä sanoin, että tästä tuli aika insane taso, niin kuin silleen niin sanotusti. Ottokaa nyt tätä. Vittu, miten mä voin tehdä tällaisia tasoja, tai ei voi periaatteessa päästä läpi. Fuck. Ei, siis tässä niin kuin ei ole mitään järkeä yrittää vetää tällaisia tasoja, mitä mä oon tehnyt. Siis miten tuli mahdollista? Näittekö te? Siis,
miten mä voin kääntää tyhjästä tota tasoa? Ei jumalauta. Ei yltänyt jumalauta. En mä näin vaikea taso teen, hoi. En mä tätä oo tehnyt. En tietenkään ole. Vittu! Nyt oikeesti. Tää on hieno taso, hei. Kicking ass! Oh fuck yeah! Ei olisi pitänyt kääntää, vittu kun mä menin kääntämään tasoa. Ei jumalauta. Toi hiirikin voisi tulla pois tosta helvettiin. Eikö ole ihana taso? Siis oikeesti. Onks tossa se finish line? Jee, mä pääsin mun tason läpi! Oh fuck yeah! Mä pystyn tähän seivottaa. Submit. Cancel. En mä kyllä tahtonut mitään summittaa. Seivaan. Niin. Okei, no niin, exit edit moodi. Katsotaan vielä pari leveliä tänne. Ice Cave, play now. No niin, eli Ice Cavea testataan. Tää on joku muun tekemä taso ja mä en pysty liikkuu. Mitä tietenkään. No niin. Mitä vittua? Aika hienosti tehty, mutta ei tässä kauheasti haasteista. Mä tykkään haasteista tasoissa. Kattokaa nyt vähän tota muotoilua. Mä luulin kyllä, että tuo taso oli tossa äsken loppu, mutta ei näköjään ollut. Kuinka pitkän tason sä niinku... Kun mun mielestä niinku... Oliko mun taso muka näin pitkä siis? Mitä vittua oikeesti? No. Ehkä se on joku juttu, että miten ne saa pitemmän tason. Tai sit tää vaan tuntuu niin pitkältä. Noni, eikö siinä tuli loppu? Edit moodin takaisin ja exit edit mode. Mä oon tasossa 11. No, vedetään vaikka level 15 asti tämä, että tämä kestää vähän kauemmin tämä review. Mut joo, siis oikeesti mä suosittelen lämpimästi, että tätä peliä tullaan pelaamaan. Siis mä vaan sanon suoraan, tää tulee olemaan vaan part 1 tästä Let's Playsta. Tästä mä teen oman Let's Play Seriesin tästä näin, tästä vitun pelistä. Tää on niin saatanan hyvä. Harmi vaan, kun mulla ei oo mitään niinku sellaista niinku, että jos tää on ilmanen tää niinku olla iPhone tai jollain tällaisella, niin vittu mä niinku sanon suoraan, että vittu käykää lataamassa siihen, herra jumala. Mäkin varmaan etin tää käsin jostain. Siis mä en oo varma, onko se nyt oikeesti jo vai tuleeko se tai jotain. Mut jos tää on vaan niinku jossain niinku Play Storessa tai jossain tällaisen, niin vittu on se, että käy hommaamassa tätä, jos tää on ilman, niin mä niinku vittu taitan teidän pallit kasaan, siis saatana. Mut joo, että tää oli tää Lepan Let's Play. Yhdestä mahtavimmista nettipeleistä, mitä mä oon koskaan pelannut. Muistakaa tykätä, laikkaa ja tälleen näin. Tämän pelin linkki tulemaan ole niin vitun varmasti mun YouTube-videossa. Joten, se oli taas Lepa ja mä sanon vaan teille moroa.